Hei hei! Hyvää huomenta! Minun nimi on Ave, pelinimi on Splunki 2 ja sinun nimi on Katvus. Tänään laitetaan seuraava aristokraatti lihavyllyyn. Eilen päästiin ihan mukavasti kahtelee vähän arkeologisia maisemia, voisi sanoa. En tiedä tarkoittaako se mitään, mutta tiedättekö, muinainen Egypti oli vähän teemana, joten kaipa nämä on kaikki aika arkeologisia, täälläkin on kaikkia fossiileja ja tämmöisiä, mutta hei, ei anneta yksityiskohtia pelata hyvä flowta, ruvetaan vaan lötkyttelen. Kattokaa mitä tekniikka. Uskomatonta. Marsu ei tiedä mitään, se ei sitä juo kukaan sen pelasta. Häkkiä pois ennen kuin myyrä tulee. Myyräkään ei maha mene mitään, kun me ollaan niin nopeita. Jätetäänpä se siihen hetkeksi. Vähän vauhtia liikaa kengässä. Enkä tarkoita niinku rirpakkaa sukaan varassa vaan. Kyllä te tietääkö. Mitä mä tarkoitan. Huplaa! Oi. Se ei näköjään oikein tarttunut, kun se oli siinä portailla. Portailla ei kannattaisi ikinä heittää. Tai tikapuilla. Eikä niillä kannattaisi ikinä myöskään yrittää poimia mitään nähtävästi. Sehän tuli vähän niinku ruutun ulkopuolelta, mutta ei se mitään, en mä katkera tai mitään. Antaa olla vaan, ihan meikän piikki. Mennään alas. Toinen heitto. Onko se mahdoton heitto? Minä en usko. Naiset ja herra. Colin Colon, Craft. Aristokraattia. Heittää kiveä kuin hobbit. Haluan tietää mitä tuolla on. Jos siellä on 5 tonnia, niin se on se arvosta. Jos ei ole, niin se on mielenrauhan arvosta. Hoi, siellähän on vähintään sen verran. Hupplaa. Pitää vähän päästellä ääniä. Tänään mä oon huomannut, että mä viime aikana on ollut liian vähän äänitehosta. Mä luulen, että se vaikuttaa aina vähän tatsiin. Se on vähän niinku oma henkilökohtainen haptinen palaute. Hei. Siinä ei ole DualSense tiedä mitään, kun mikä alkaa sätkimään täällä niinku. Myyrä, jos tuut siihen, niin sä oot haamuruusta päin. No, ainakin melkein. Melkein jos. Ajoituksessa on pieniä ongelmia, mutta ei se mitään. Avain löytyy heti, se on hyvä. Löytyisikö ovikin heti? Se ei ole tuolla. Se on täällä. Se on kauppa, se ei ole ovi. Mutta kauppankin johtaa ovi tavallaan. Otetaan pommi. Kaikki muu on aika hyötyntä paska. Sori vaan, mutta sulla on huono kauppa. Onnea yrittäjäuralla vaan. Kannattaa ottaa selvää, että mikä on kysyntä. Toisaalta tämmöisessä muinaisessa tunnelissa kuussa, niin tuskin on kauhean parhaassa valikoima myöskään niin kuin tukkupuolella. Varalta tekisi meillä katsoa tuonne oikealle, ettei me mennä liian alas. Niin kuin se. Pitää muistaa, että tuossa on nuoliansat, kun kiip. Kyllä me nähdään se. Henkisiä muistiinpanoja. Tuo oli suunniteltu ihan täydellisesti. Luuli katsoa tuon hämähäkkiä, että poimin tuon ruuvun ja se päätti iskeä, niin en poiminutkaan. Hyvä jallittaa vanhaa vihollista. Meillä on vähän niinku semmonen, me ollaan vähän niinku tuo tohtori Xavier ja Magneetti. Missähän se on se ovi? Nyt mulla on kyllä vähän alkaa jo huolestuttaa. Tämä kenttä ei lopu, tämä on ihan super iso taso. Ainakin se avaa nyt alhaalla. Tuhan mäyrämyyrä, mikä ootka? Pertsa. Pertsanen. Käy vähän kahtena. Olisiko tuolla ovi? Siellä on isoja puurakenne. No siellä ovi tavallaan, mutta ei semmonen ovi, mitä me etit. Kyllähän tämä peli on hävitty. Kyllä me on pojat hävitty tää peli. Joo. Ei puhuta silti piikkeihin, ei anneta sen lannista. Ajatellaan tätä lämmittelykierroksena, jos emme löytä sitä. Tuolla on ovi, tuolla on myös alttari. Nyt ei mitään hätää, meillä on minuutti aikaa. Me löydettiin meidän elämän päämäärä. Ei tiedä edes mihin ollaan menossa, mutta tietää mihin ollaan menossa tietenkin. Oh no, tuo oli huono siirry. En yhtä tehnyt. Se ovi on sitä paitsi tuossa. Mikähän se sitten oli täällä alla? Meillä oli kyllä alttari, mutta hei.
Ensi tämä. Katsotaan sitten mitä ehtää uhrata. Hmm? Muuta kuin meikäläisen alushousut on jo uhrattu tässä kohti. Alkoi jo huolestuttaa vähän sen, mutta hei. Se on ensimmäinen uhri, mikä tämä rani vaati. Toivottavasti se ovi, että on asema. Ulos pääsy meinaa. Ei se kyllä täälläkään voi. Shit. Täällä on vasemmassa reunassa, mä ei puskea tuota palikkaa. Sitten ottaa se kivi, nyt aika muretti sitä. Tuosta olisi kyllä varmaan päässyt enemmän köyttäkin. Hei, meillä on udjat, joten kaikkea muuta me voidaan saada myöhemminkin. Kaikkea muuta voidaan saada. Herra. Suni tipaa. Tiesi, että se nuoli ansi, mutta en ehtinyt lähteä poimia enää mitään, joten oli vaikka tämä riski. Se oli kirjallisesti aina riski, mitä pystyi tekemään. No olisi voinut köyvä ehkä heittää nyt, kun jälkikäteen miettiä, mutta sanotaan, että keijät hikoisi sen verran, että nyt on ainakin kastettu tämä uusi ohi. Ei ehtinyt siinä ihan täydellisesti selkeästi, en ajatellut siinä hetkessä, suokaa anteeksi. Jop, op. Ennen kuin lahtaatte minut. Niin. Olisi pitänyt heittää tuohon toiseen ja ottaa se toinen tuohon ans. Se olisi ollut täydellistä hämähäkin vastaista tekniikkaa. Minä pölin sun ruuku just tuolta, jos se on edes oikea nimesi. Täällä on toinen alttari. Mitä on tämä siunaus? Tiedätkö hämähäkki sinä tästä mitään, tästä hommasta? Katsokaa. Eikä edes tuo ansa suoraan siinä. Alttarilla sekin on tavallaan siunas. Mutta mitä tapahtuu? Miksi tämä hyytyy? Mä pitäisi aina pitää silmällä tuota hahmokin samalla kun juoksen. Estä nyt kaikki voi. Sieltä kuuluu kalakkunan ääntä, mutta se ei varmaan tuo laatikko, mistä se kuuluu. Se on tuossa alhaalla. Hyvä myyrä. Sä teet hienoa työtä. Eipä posateta noita vielä. Mä en tiedä, mennäänkö mä ylös. Monti. Mä mennään todellakin ylös. Nyt ei heitetä sitä mihinkään piikkeihin tai mitään muuta semmoista hassua. Hassua ja hölömyyllä. Onneksi saatiin stäkki köysi äsken. Säkki ja stäkki. Upplaa. Sori koira, mutta se on, meidän täytyy saada uudet kevät kengät. Se on kevään kuumi juttu. Oh no, miksi mä häätin ne kaikki? Siellähän voi olla vaikka mitään aarteita tuolla syvyyksissä. No, tuskin kauheasti. Smyyrä laukasi tuo, joten meidän tarvii laukasta enää tuo hämähäkki tuosta. Nimittäin avaruuta. Hup. No. Eläpä pelleille kalakkunen, tee pelleilyn paikka. Ai niin, tuo ei saa rullata tuohon pyttyyn tuo. Keltainen hirviö. Toinen kalakkuna on tuolla, okei. Okay. Me ei tässä ajassa ehitä enää kyllä lähteä uhraamaan sitä, mutta me ehditään vielä kokaa tässä. Läppä piikkeihin, please. Siihen ansaavat hyvät, jos haluat. Piikeistä se on hankalampi noottaa takaisin. Joppaa. Vähän mittaustöitä, galaksiaivot työskentelevät. Nämä hyppykengät antaa vähän liikaa tässä vahtia. Mä en tiedä, voinko mä käsitellä sitä kaikkea. Oh no. Kiitos. Siinä on semmoinen kehnosti. Käy se näinkin. Ei se käy näin. Fuck. Aina meillä loppuu aika. Mä en voi uskoa, että meistä on tullut näin hittaat. Mä oltiin ennen nopeampia kuin kukka tässä maailmassa. Ehkä maailman nopein, kolmanneksi nopein spelonkipelä. Jatkuva kummitus. Sä tiedättekö syömiestä, se suorastaan vainoa niinku kummitukset joskus tekee. Sinne vaan koko systeemi täytyy romahtaa. Tiedätkö, joskus haluaa vaan nähdä maailman palaa. Tämä jätkä on tajunnut se, että me ostetaan rahalle jotain meillä ei oo. Tavarrata. Johon meillä ei ole varraa. Että voitais tehdä vaikka ihmisiä, joista me ei tykää. Sen takia se on päättänyt itsenäistyä ja lähteä tänne tutkimusmatkailu puuhun. Täällä se saa murhata eläimiä ja tuntea olevansa vanha ajan mies. Jos täällä sitä ei pidä tänne mikkiä.
Vähän kikkailla. Kikkaillaan täysin harkitusti, ei mitään hätää. Tuohan tänne. Meillä on nämä vieterikengät, niin me väistetään sitä vähän paremmin tänne. Mut se ei toki takaa mitään, ei se tyyppi hassuta. Vai me vähän hassuta sen kustannuksella, kun se on tuommoinen hassupää tuo. Tuo meidän Quillback. Oh, oh you Quillback. Tähän tuli muuten tänään päivitys, missä tuli yhtä sun toista kaikennäköistä juttua siihen, ainakin patchnoteien mukaan. Mutta nyt kun rupean miettimään, niin en Crashworthikältä muista yhtään niistä, mutta mielenkiinnolla odotan, että tuleeko niitä vastaan. Tähän oliko te lisätty jopa jotain contentilta vasta, joku pääsiäismunaa johonkin ja johonkin, että uusia ansoja ja mitähän siinä oli. Että... Onnoh, meillä loppuu aika kyllä ihan kohta. Perse, tämä ei auta asiin. Ei auta asiin, pistetään vähän hoppua. Jätetään luula pyllyistä, haetaan heti uusi ennen kuin se ehtii uusiutua itse. Nyt kyllä loppuu meillä keinot. Pommit, pommit on pian meidän vaihtoehto. En ehkä haluaisi lyödä ruoskallista. Mietähän se tuli. Sieltä lensi suoraan käpälään kinkku. Näyttää siltä, että tie viidakko on auki, joten valinta on meidän puolesta tehty. Mennään, että se ei ole runtanut edes tuonne seinään asti. Kahdella pommilla, niin en kyllä ala tätä kissaa kikkailen tästä. Oh no! Sitä olisi voinut tulla paha jälki. Hämähäkin tietää kyllä. Ne ei jätä minua ikinä rauhaa. Ja hyvä, ettei jätä. Ne on minun jokeri. Muuten minä en voisi olla päätänä. Tai ehkä enemmänkin toisinpäin. Ehkä hämähäkin on meikäläisen päätänä. No. Hyvä. Ai se otti meidän kullat. No. Ei se mitään. Pitäähän sille palkkaa maksaa. Sen takia se on varmaan hired hand. Ei sillä, että enkä mä... Ai, hei, joku roti. Se väittää, että meidän rahat on yhteistä, mutta mä en luota siihen. Joo, joo, jaetaan ne. Ei jaeta, ne on kaikki minun. Mitä hittoa? Sä oot orja. Kai sä tiedät, että sulla ei ole vaatteita ja mulla on. Se tarkoittaa, että minä olen selvästikin sivistyneempi. Aristokraatti kyllä tietää nämä hommat. Hei, kannattaako hypätä etten, kun mä oon heittämässä ruukua? Toivottavasti opit tuosta jotakin. Ei, siellä se riehu. Se sieltä on noista piikeistä vahinko. Sillä on paksut jalat. Tai jalkapohjat ehkä ennen. Mut se saa roikkoa mukana nyt. Se saattaa olla, että sitä on vielä hyötyä, jos me löytään karhurautoja tai alttareita tai... Nyt ei oo kyllä hyvän näköinen viidakko. En tiedä onko se ikinä, mutta nyt jotenkin poikkeuksellisen... Rupessa se ottaa vahinko. Tuohan tänne alas vaan. Ai se ei usko. Se pelkästään tuota ansaa tyyden tuossa. Ihan ymmärrettävää, se voi olla pelottu. No, sinne meni parempiin suihin se apin. Mitenkäs pitää olla vähän varmaan. Nyt teki lensi jotain lentävää yllättäen päähän. Lensi jotain palaavaa matskua sieltä naamalle. Onneksi ei ottanut vahinkoista. Apinoiden lentorata täytyy tuntea. En ikinä uskonut sanoa tuota fraasia, mutta... Saisinko mä sen tuohon ansa? Ei. Oh no! Mä metin apina. Kirjaimellisesti. Tämä ei oo oikein... Tuo on vielä pahempi. No, tässä on kivi onneksi. Sitä varten. Ihan sitä varten jätettiin. Noni, liiku. Your move, creep. Come on! Tämä ei tottakaan. Onneksi nyt muistiin, miten se hyppää tästä. Tuolla olisi tuo haamupotta. Meillä olisi minuutti vielä aikaa käydä hakkeen, mutta se maksaa meille köysiä ja se maksaisi pommejakin, joita meillä ei edes ole. Me ei päästä Black Marketille, jos meillä on pommeja ja toivon kovasti, että se ei ole tällä tasolla, mutta katsotaan miten käy. Jännitys tiivistyy. Kuin huuru. Vammalaisnauhoituspäällä tässä kohtaa. Hyvä tarkista. On samalla näin myös ajaa. Ei ole ajasta, niin ajattelee, että vetään niin pitkä kuin tää rani kestää. Jos jää lyhyeksi, niin vetään toinen perä. Meidän on luottavainen. Meidän luotan nyt. Meillä on niin vahvaa teknologiaa, että me handlata. Tästä mä opittu, että on mieluummin tässä alempana kuin tässä ylhäällä. Tuottaa yllättävän kaukaa tuo yläpiikki. Se on jopa koitunut kohtaloksi. Mutta tässä alhaalla on kahden rotun verran tilaa, joten siinä on ihan rentsipaikka chillalla.
sinne ei oikeastaan yhtään mitään hätää. Tuolta me tultiin, joten ei mennä sinne takaisin. Hyvä idea olisi myös olla heittämättä tuota palkintoa tänne karhurautaan, mutta ei sinnekään itsekään kannata mennä. Ota se ja vastavuoroisesti me voi ottaa täältä sun varusta. Hyvä. Tämä on hyvä vaihtokauppa. Minä nautin tästä. Tämä vaihtokauppa on minun tärkeä. Nyt niitä pommeja. Se on mielessä ihan ykkösyyttä. Se on monesti muullonkin, mutta erityisesti nyt. Toinen on se, että älä tuu murskatuksi. Se on kanssa aika jees. Aika jees laittaa ylös, vaikka jos ei muista. Fuck. Tälle yhtä laatikko. Mitä tuolla kauempaa? Enää ei ole laseja. Se on arkku. Shit. Yksi pikku pommilaatikko olisi kyllä kiva. Ja tälläkään ei kun jous. Mitä tää on muutenkin näin pieni? Tuntuu, että varmaan missataan jotakin. No, tai jatko tänne. Siellä olisi yksi. Älä vielä hajoa. Yes. Oh no. Köyvätkin on parempia kuin ei mitään, mutta... Ei suosinut tämän haasteen meitä nyt ollenkaan. Sieltä mä en hajoa ikinä tää hakko. Please, voitko hajota? Hyvä. Pidetään kuitenkin vähän vauhtia yllä meillä. Ei oo tuota noin niin... Loputtomasti aikaa, vaikka sitä aina onkin. Sen lisäksi meillä täytyy perkata tämä mahdollisten pommien varalta tämä mesta läpi. Ehdottomasti se arvosta. Muutenkin minä aion ottaa kissan mieluummin kantoon, kun tämä jousi. Tämä vaan ensin tarkistaa, että täällä on väylä, mitä edetä. Aina jos voi aiheuttaa vähän hämminkiä samalla, niin kannattaa tarttua siihen. Tämä on vanha anarkisti, tämä papparainen on nuorempi. Oho! Katohan. Siellä tapahtuu innovaatiotyötä. Harmi, ettei voi oikein oikeastaan tuonne mitenkin. Tuo apina pitäisi niin lähestyä tätä alhaa. Niin se hyppää yli mieluummin. Ei ole tilaa mennä itellä yli, niin mennään ali. Alright. Meillä on kengät, joten no, pikkupikit ei ole niin paha juttu. Isot on se, missä ne on. Taas sama juttu, pitäisi lähestyä tosta niinku alhaalta. Pelottavia hyppyjä, pakko tunnustaa, että hikovaa keijät kyllä. Sinne vaan. Tämä oli kyllä köyhä taso, mutta... Onkohan tuolla niin väliin? Katsotaan, saadaanko ne pommit vielä ennen. Black Market, se olisi huitsiin sikajehna. Huitsiin sika. The dead are restless. Tämä on pitänyt olla päivityksessä, mä en ole nähnyt tätä kertaa. Oh no, udjatti. Ylikkuu myös. Nyt on kaikki kerralla. Tuo heittää bumerangin tuohon seittiin, se on jees. Oh shit, nyt on uutta matskaa tietenkin. Kuolleet on todellakin levoottomia. Näyttäis siltä. Mutta me ei välttämättä päästä Black Marketille ollenkaan, jos meillä on jotain pommi. Se sisäänkäynti on tuossa virhe. Päästäänkö me tästä sinne? Ei kai. Mitä hitto? Ei sentään. Onko se ovi tuossa? Nyt joku yksi laatikko jostakin. Ei. Mikä hiton mielestä tämä on? Tämä varmaan liittyy siihen Dead Arrestless juttuun ehkä. Ehkä tää on niinku joku hauta. Tuolla on laatikko. Tuosta jos tulee sisään, niin voi puskea tuon. No. Samaan aikaan yritän lukea tuota huonetta ja sitten äijää ohjata silleen tietenkin sivuun sille. Ui muna. Tuolla on se Black Marketin sisäänkäynti. Tuo rukkuputu vajusti on työntö, niin tietenkin. Saapa nähdä. Miksi ne antaa sen pommilaatikon vasta siellä Olmakissa? Anta sit nyt, kun niitä tarvitsee. Pihtari jätkä. Eikö mimmejähän ne olikin. Joka tapauksessa se oli ihan näillä hollilla se Black Marketin sisäänkäynti. Yritin käänteis heittää. Oho. Tänne on tullut noita jomboja. Shang-Chi.
Assassin. Oh! Meillä on liian alaskirja ylös. Jälleen kerran. Itseäni ohjeista. Ai, tupla vahinko. Osuin niihin piikkeihin ensin. Mitä hättä? Kuolet on vähän levottomia, mutta ei muuten mitään hättä. Pommit olisi tosi huippu löytä. Olisikohan tuolla? Meillä on ihan älyttömästi aikaakaan, niin... Se voi tulla hankaluuksia vielä. Auttia nyt siihen vehkeensä. Tästä me päästään siihen huoneeseen. Oliko se nyt... No, meillä on niin vähän aikaa, että... Vähän sanoo. Mitä se olisi voinut käydä? Tuo on niinku jokaisen spelunkin pelaajan painajana. Pommit loppuu. Niinku missä tahansa taso on. Ihan ekoilla tasoilla tarvii pommeja, niinku on nähty, mutta... Varsinkin jos oot viidekossa, niin... Se on käynyt mun joskus ennenkin, mutta... Se on vaan amatöörin määsyyttä ja vähän huonoa turja samaan aikaan. Joskus saattaa olla, että lähtee täältä luolista sillä lailla, että sulla on yli 20 pommia. Joskus saattaa käydä niin, ettei mitään. Ekalla tasolla tuo on vähän siinä ja siinä, kannattaako käyttää tuon tuota pommia. Mä jotenkin yritän laskea siihen, että se on prosentuaalisesti paras keini, mitä voi tässä kohti saada. Jos me onnistutaan säilyttämään 4 HP:tä ja saadaan vielä yksi päälle, niin se on 25% lisää. Suhteessa paras hyöty. Toki healthia voi välillä olla vähemmänkin kuin 4. Katsotaan, onko tämän tuota luolan ovella, mutta... En tykkää nähdä tuota ansaa tuolla, kun tuo kissa menee siihen heti. Onko kissa vaikka siellä sekunnin käy vähän raivaan tietä? No. Uskomattoman huono ja hyvä tuuri samaan aikaan. Ei myrkytytty kuitenkaan. Toinen käärme. Tämä ei sentään syleskele. Hyvä, tänne mä voin tuoda se eläin ihan huoletta. Tämä on eläinturvallinen paikka. Tämä sopii vaan vauhtia tässä. Tällä paikalla tämmönen pikku harhautusmuuvinen. Ei ole ihan älykkäitä, vaikka niillä onkin semmoinen maine. Ne on professoreita ja kaikkia. Ne on itse vaan keksinyt. En itse esimerkiksi niin muista yhtäällä paikkoa opiskeluajalta, että sulla opettaja. Olisi outoa, kun ne aina niin välitunnilla roikkuisi siellä vaan käytävällä katossa ja oottelisi, että alkaa tuntia. Minusta tuntuu, että se olisi outoa. Tietenkin jokaisella on omaa kulttuurissa. Mikä minä olen lepakoiden koulukäyntitapoja arvostelen. Kissan suuda. Se on ihan hyvä. Hei, nyt on ollut vähän tämmönen mielenkiintoinen juttu. Jos meillä on rahaa. Vaikka. Otetaan tuo. Ja yritetään etsiä alttari, koska minä haluan nähdä sen... Nyt on kurpitsan tässä pelissä. Ykkösessä oli se kanssa. Mä tiedän, että se on oikeesti munakoisa, mutta... Yritetään silti tehdä. Yritetään katsoa vähän jotain spesiaalimpaa tänne. Niin kuin olla kuolematta ekaa kentässä tai... Hyvä, siinä on hyvä kohta. Pitää vaan saa se tästä yli, että... on kesyttäisi jossain, missä ei ole... Joka helvetin ansa koko kentässä. No. Se siitä kalakkunasta. Ruoksihan se oli varmaan menossa muutenkin. Päärynäämä. Come on. Joku rajaa hämähäkeissäkin. Kaikki tykkää. Ei voi nyt ole mitään. Mä tiesin, että se tarttuu siihen, kun mä menen siihen alas. Mä en tiedä, miten siitä voi mennä sillä, että se ei tarratu, mutta yritin kuitenkin. Painoin alas, painoin hyppyä. Näpyltiin suorastaan, mutta silti se vaan tarttuisi. Mä en tiedä, voiko niistä mennä sillä, että täällä asuu. Varmasti puottautuu, jos tällä jotakin niin ihan kohti sulta. Se tarttuu näihin todella herkästi, niin kuin näkyy. Puolen metrin päästä. Syöksähtää. Mutta ei se haittaa. Opitaan. Me on mukava niin pitkästä aikaa feilata siihen semmoisen, että oppii jotakin, eikä vaan siihen, että on itse kurja.
Toki oli opettavaista. Voi. Edusko opettava tarvitaan niin kauheasti tuota soittua. Niin kuin se, että tartun mihinkään, niin tuosta on ihan reilusti aikaa mennä. Mutta ne on ansoja, niin kanssa pitää olla varmaan. Sen takia ne on ansoja. Varsin loogista. Loogista rakas Jackson. Okei. Miss Jackson. This is for real. Never meant to make your daughter cry. Oh. Noni. Hyvä. Uloskäynnillä tie on valmis. En tiedä miksi mä... Tuntuu, että se saattaa herätä Elloa, vaikka eikä se tuossa vaiheessa enää olisi herännyt. No myyrä sen sijaan, että sitten teitä on Mission Impossible iskyä tuolta kattopalakeesta syöksyy niskaan. Kattopalakeet. Lepaatta. Kato just kelloa, kun hyppäsi ja sitten kun hypäät, sitten olisi, ai niin hitto, pitää katsoa, että se laskeutuu ehjänä periin. Eikö se vieläkään kuo? Niin, ei me osuttu siihen yhden kerran. Herätys nyt, takaisin myyräntöihin. Oh no. Senkin tunari, myyrä. Minä olen myyrä. Mä oon sietokone, Terminator. Pyhä trilogi. Meidän ääni taas kaikuu. Se mitä se tarkoittaa, niin sitä meille hajoo, mutta niin se tekee. Sitä rillit ja haku. Koska ne maksaa itse se heti takas. Katsokaa. Rubus core. Hei! Good. Ei. Tämä osaat. Näyttää, onko tuossa uudessa patchissa muutettu hakkuteknologiaa jotenkin, mutta ei se nyt. Oli vain pieniä käyttäjäongelmia tässä. Niitähän sitä on väliin. No, hieno nuolenpää. Missäköhän se kärki on? Yhden kullan takia, koska vaan. Mutta tuo kompassi me saadaan se tässä nyt, eikö me saa se? Ihan noin ylös, ei pysty hyppäämään. Upp! Mä että olisi hauska tehdä portaat. No, kai se pitää köysi kättässä. Ups. Upsista keikka, eikö se ollut 5 tonne? Vitosen. No niin, sitten jatketaan matkaa. Mä veikkaan, että täällä saattaa olla udjet. Katsotaan vielä tuonne varalta. Saadaan vähän Intelia. Intel Inside. Hyvä. Säästetään hakkua, ei tuhlata sitä mihinkään. Mä en tiedä, ottaako se vahinkoa laatikoista ja tommosesta muusta, mutta... Varalta. Oh no! Etkö sä rakasta meitä, Sapphire? Sapphire. Sitä paitsi ei se ollut Sapphire muutenkaan, sehän oli vihri. Edes minä en ole niin värisykin. Oh no! Yllättävän liukas hämähäki. No niinku jopa hämähäkiksi minä sanoisin, että oli aika hyviä siirtoja siltä. No niin, jatketaan matkaa. Koitetaan hakulla vähän tehdä rahaa samalla mennessä. Mä en tiedä, ilmeisesti tuo hämähäki tuolla, mutta me voidaan, teettekö häkätä tätä syystä. Kerrankin me voidaan tehdä. Nice, tämä jos joku on häkätty systeemi. Sitten, miten lyödä tuohon semmonen... Me on saavutettu uusi taso. Me on saavutettu täysin uusi olemisen taso. Kattokaa tätä työtä. Noin, sattaa vähän niskaan palakenttä. Aika loppuu kyllä ihan just. Missä hitossa se ovi? Se on edes kuinka alhaalla. Onhan tää tuo haamukin. Nyt vaan pistetään vauhtia. Jos udjat oli täällä, niin me ollaan pulassa. Mutta hei, hauskaa ainakin oli. Se on tärkeintä. Pistetään tuo tuohon hetkeksi. Jos se haamu on tultava, niin mieluiten niin, että se tulisi oikealta puolelta. Mennään niin oikealle kuin päästä. Oh no. Fuck. Mä jätin vangiksi tänne nyt kyllä. No, et se vielä kiire. Hitto on siitä, me aloitan se kalakkuun. Ei mitään hätää vielä, se on tuolla kaukana tuo. Kaveri. Ainakin vielä vähän. Se oli täysin askelmoit.
Ei muuta kuin eteenpäin. Jos udjat on tällä tasolla, niin on, tuolla on ovi. Niin silloin meillä mitään hätää, se oli se mitä mä menisin sanoa. Aika hyvässä paikassa. Oletko hyvässä paikassa? Tämä on erinomaisen hyvä paikka. Parempi paikka pilvien päällä olisi ehkä olla avaimen, mutta... Toivottavasti hakuissa on vielä pari iskua jäljellä. Se säästäisi meiltä monen näköisiä hiuksia ja niitä ei harmaita. Hyvä. Tämä näyttää loistavalta. Meitä on siunattu. Tämä on tämä Colin Colon McRae Rally. Blessed plus. Niin se tuota... Se on sellaista niin kuin kunnioittaa esi-isien perintöä. Spelunkin jumalia ja sen semmosia, sitä siunataan. Mutta jotakin hirviähän tulee tapahtuu, se on ihan selvä. Se on vähän niinku Spelunkin laki. Murphyn lailla ei oo mitään Spelunkin laki vastaan. Jos se käy järkeä, se oikein käy. Mutta sanonpahan vaan, että Spelunkin laki on raaka. Jos joku voi mennä pieleen, niin se todennäköisesti menee pieleen ja tappaa sut siinä prosessissa. Minun mielestä se on lähinnä Spelunkin laki. Kissa, kassa. Montako nuolta tätä pitää poimia ennen kuin pääsee oma välineistön käsiksi? Monimutkainen järjestelmä täällä. No. Tutkitaan sitä vähän ennen kuin aika loppuu. Katsotaan, että jos me saataisiin tuosta... Nice. Kaikki näyttää toistakin hyvältä, vähän liiankin hyvältä. Ai niin, tuo kissa on tuolla toisella puolella, miten me päästään sen? Ja tuo pytty on vielä tuolla. Täälläkin on vaikka mitään rahaa. Toivottavasti tuo lurkki ei syö meitä. Nyt tulee pikkusen kiire, mutta se on kun haluaa kaiken. Vain maailma on tarpeeksi. Fuck. Ahneus. Nyt me varsinkin tarvitaan se kissa. Hei, älä ota sitä, se on minun vakoti. Se on isoille pojille se. Meillä onkin sittenkin vielä puoli minuuttia. Ai niin, meillä on se kulta patsas. Älä unohda sitä, se on iso raha arvo. Fuck, meillä yhtä köysiä. Se hakku. Ehitäänkö me vielä? Katsotaan, 20 sekuntia aikaa. Nyt se pitäisi vielä viedä takaisin. 10 sekuntia aikaa. Haamu tulee tästä reunasta, joten ei pitäisi olla iso ongelma. Mutta no on just niitä kuuluisia viimeisiä sanoja. Alright, näyttää ihan hyvältä minusta. Ei lähdetä edes tutkimaan tuon. Beating of drums, man. The beating of freaking drums. Tämä hakku on itse yllättävän näppärä. Sillä niin kuin mä tiesin, että tässä on omat puolensa ja puolensa, niin kuin olette, jotka olette katsonut aikaisempia jaksoja, niin nähnyt joskus minun hakkuseikkailuja. Eli ne on välillä päättynyt vaikka millä tavoilla, mutta siitä voi olla myös hyöty, se voi olla myös varma. No. Fashion is danger. Think you... Fashion's your friend, no friend, fashion's a stranger. Taas kerran Flight of the Conchords. Suosittaa. Sehän olisi nyt tiedätte kyllä niin vuoro tuon toisen paikan, mutta en nyt kaiveta sinne vielä tietä ennen kuin on kaikki asiat hoidettu. Haluttaisi kyllä tuo kalakkuna, mutta ei varmaan kannata tuonne possiin. Niin on nyt siitä on lattia rikki, niin me voi olla tästä tähän. Avataan sillä. Toivottavasti se ei hajoa tästä muuten. Hyvä puottaa sitä tähän. Näköjään. Shit. No, toivotaan, että se ei hajoa tästä. Tuppa aukaseen toiseen suuntaan, tii. Tarvittaisi sinun aukaisutaito. Vähän vauhtia siihen. Hakko on ehjä vielä. Se on hyvä uutinen. Sillä aikaa, kun se löntystää tuohon toiselle puolelle, niin... Mennään tähän asemiin. Ja saadaan se tästä...
En tajunnut, että se osaa kurkotella meitä, että se on älykkäämpi, että se näyttää. Mikä etiössä ei vielä ole paljon sanottu, mutta... Uutuoteva heittää varmaan. Me ei tarvii välttämättä jäädä sen kanssa tänne edes mitenkään seurustelemaan, me voimme vaan jättää se tuohon, koska meillä on aika vähissä. Kunhan se ei vaan saa meidän juonta selville, niin... Meillä on kaikki mahdollisuus vielä. Täällä vaan. Sitten jos sen kalakkunan vielä saisi. Vielä jos kalakkunan saisin pyytää. Se saa olla kuollut, se aiheuttaa vähemmän ongelmia, mutta... Mennään sillä miten pystytään. Sinne meni kalakkuna. Kiitos, tuliko nyt hyvää mieli? Nytkö se on hyvää mieli sitten? Tehdään sinusta kalakkuna koottuun. Minä sanoisin, että silmä silmästä. Mano a mano. Motherfucker. Öga et öga. Mäkin tuntee nämä termit. Aika loppuu niinku ihan just, mutta sehän ei haittaa. Antaa ajan loppua. Aika on tehty käytettäväksi. Se on kans meikäläisen yksi tunnetumpia sanonta. Nyt ollaan tulivuorossa. Meitä on siunattu mäyrän suudelmalla. Ja hakkua vielä pari iskua jäljellä. Saattaa laittaa yksi isku tai jopa kolme. Kolme on ehkä vähän liioittanut, mutta pari iskua minä voisin antaa yhtä köyttä, jos se ei ole tässä maailmassa välttämättä paras asia. Köyvät voi olla täällä arvokkaampia kuin pommit jopa minun kokemuksen mukaan. Annetaan tuo ensin puhalta liekit, sitten me mennään. Sitten on meidän aika. Hyvä. Liekin puhaltaja ei enää me ongelma. Tuosta olisi kiva mennä tuonne hakkeeseen avain, joten me tehdään niin. Nyt raha ei ole mitenkään iso murhe, koska me ollaan täällä maassa ja täällä ei hirveänä arvosteta mitään rahallisia asioita. Miten se ei mukaan? Täytyy käyttää vähän aivonystyröitä tuo. Okei, me on paikallistettu horsing. En halua yhtään leikantaktia. No jotenkin, noin on vaikea osua. Se on varmaan, kun ne on jotenkin luisevia ja ohkuita. Liikkuu ovella tuo. One horsing. Ei kannata tuota ruukkoa hajottaa. Parempi muistuttaa itseään. Perse, aina mä yritän hypätä liian alhaalta. Mikä minua vaivaa tänne? Jotenkin mä luulen vissiin, että mulla on hyppykengät, en tiedä miksi. Meillä oli semmoista aikaisemmin, mutta siitähän nyt on jo aika. Nyt vapautetaan horsing. Meillä on yksi health, joten ollaan aika tarkkana, mutta... Tututtu siihen. Uloskäynti on tuolla vähän hankalasti, mutta... Ei mitenkään mahdottomasti. Missä vinkuu Ellen? Tuossa ylhäällä, niinhän se oli. Meillä on niin huonosti resursseja, että menee oikein. On välttämättä valmis edes menemään. Tuolta joku hiton kuupa hyppää kuitenkin tuolta hyytälästä heti kun me mennään tuon. Parempi mennä siis tähän. Oh? Jos tuo on viimeinen isku, niin se voi olla meidänkin viimeinen isku. Siitä välistä vaan. Hyvä, hyvä. Meillä on aikaa hajottaa tämmösiä eroissa, vaikka mä tiedän, että tuo oli typerä. Ja se oli vahinko, mutta silti. Tiedän, että me ei varsinaisesti tarvita tässä kohti tuommoisia rahoja, mutta tuolla... Samahan se on johonkin käyttää se aika. Ei etenemiseen tietenkään missä tapauksessa. Kuuhaaste. Vähän vähennetään lämpöä. Kuuhaaste on ehdottomasti rahansa arvo. Kalakkuna on kans se arvoinen, mutta... Ennen kaikkea sinä olet sen arvoinen. Mikä se on joku paholainen? Paholainen. Itse. Halladam. Hyppykengät on. Hyvä juttu, varsinkin jos ei oikein köysiä. Itse on sanottanut tämän kappaleen. En tiedä kuka on sävel. Mut se kertoo totuuksista, mitä mä oon niinku spelunkin urani varrella. Crossbow ei oo ehkä lemppari juttu. Mutta niinku, joku on sanonut, käyttänyt sanoja musiikillinen nero, mutta en nyt tiedä. Toki sitä on käytetty sillä tavalla, että no, ainakin mä nyt tiedän mikä se ei oo, mutta kannattaa poimia siitä se olennainen. Musiikillinen nero sanoja on käytetty kuitenkin.
minusta puhuttaessa. Se on vaan kyse siitä, miltä sen saa kuulostaa. Niin vähän niin kuin musiikki. Huomaatteko nyt, että mä en tunne musiikin teoriaa. Siellä on Hujinsbo. Eikö mikä se on? Siellä olisi loota. Tää ei mitenkään riitä enää tuo akku tuonne asti. Ei mitenkään. Vaikka me päästäis tuosta seinästä sisään. Silti. Se saattaa olla ylempi. Huomaatteko, meistä alkaa kuitenkin tuolla aika hyviä jo hakuun kanssa. Me on saatu ylimmäistä treeniä. Pommilaatikko. 12 pommia. Naiset ja herrat. Oliko meillä joku ase siellä? Meillä oli se toinen hakku, mutta se ei kyllä kestä kauan. Unohdetaan se jousi nyt. Nyt ei ole jousi fiilis ollenkaan. Sori vaan. No niin, pois nyt se hiton puhekuplasi. No. Vielä kun meitä olisi siunattu Healthilla, niin tässä ei tiedä miten päin olisi. Tippidin pam pam. Pidipidu padu patsu padu pidu pu. Papidari diottu ton ton ton. Koira haukkuu. Tippidipidipidi pam pam. Muista, että sulla on apila. Apilas. Sillä voi olla täällä käyttö. Koska täällä ei ole yhtään niin tulee herkkiä asioita. Tai mitään. Nyt pikkusen hakkuseikkailua vielä. Ihan varalta. Oi. Rahaa me ei kyllä tarvita, mutta ei me tarvita mitään pommeita mitään. Kun mehän saatiin turha etsiä alttareita, kun me uhrattiin jo. Tosi tuolla olisi apuri, mutta eikö oteta se toinen HP? Okei, se näyttäisi siltä, että se onkin pora. Vai onko sittenkin? Ehkä se on pora. No. Kun on vieterikengät, niin voi tehdä kaikkea tämmöstä hauskaa ja jehnä. Mä näen alttari ja mä näen laava-altaa. Tää on pakko ottaa riskinä, tietenkö tytöt ja pojat tänne. Koska mä haluan tien tänne alttarille auki. Minä olen aina toivonut pääseväni alttarille koiran kanssa. Mitä? Meillä on 17 pommia, koska me tosiaanattiin pommilaatikon. Se on edessä hyviä uutisia. Katsotaan vähän tasata tuota laavan virta. Se hyytyy paremmin, kun se ei ole niin runsas tuo vuoto. On. Koiran ääni. Käsen pääsy on tänne oikealle, se on ihan hyvä. Me vielä käännetään tämä riemuksi ja voitoksi. Meitä ylistetään vielä lauluissa joku päivä. Urotöiden vuoksi mitä me on tehty. Uhrattu koiria ja... No niin, syleihän sitä tulta kerta ajat sylykin. Toivottavasti siis se laava on hyytynyt. Se ei ollut hyytynyt ihan kokonaan. Mihinkään asti se koira tippuu? Oh no. Mä en usko, että täällä on mitään enää meille rakasta. Kaikki meidän rakas on kuollut. En halua, että se odottaa meitä täällä, kun me tullaan tuolla ovesta. Jotenkin nämä on nyt paha. Me on 2 HP:tä, me ei yhtään innostuta törmätä niihin pikkurapuloihin täällä ilman asia. Plasmakannon. Naiset ja herrat, plasmatykki, PFG. It was built by aliens, but sadly the recoil proved to be too strong for them to use it easily. Thanks. Okei, hyvä. Pojat. Mä tiedän, että se näytti härskiltä, mutta sitä ei voi selittää, mitä se tuntui. Jeesus, tuo potkaisee varmaan 3 ruutua taakse. Ai et. Mut hei, tämä on parempi kuin hakku. Tällähän me voin kaivaa vaikka koko kentän läpi, jos mä haluan. Mut ei silti pidä varmaan kuolla lepaan.
Oh no! Enpä tiedä miksi mä kuvittelin, että se onnistuisi. Hei, mutta tää oli hyvä jakso. Kommentoikaa, mitä ootte mieltä plasmakaruunasta. Nähdään huomenna. Tykätkää, jakakaa ja sille. Ei, mutta paremminkin niin, että kiitos kun katsoit. Kiitos kun sain jakaa tätä teidän kanssa. Tchuk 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 tchu